juoksutekniikasta vähän käydään läpi asioita. Mä opetan yleensä hyvin perusasioita, pidetään simppelinä, koska kestävyysjuoksu on aika simppeli asia. Ei kannata tehdä liian monimutkaista siitä, mutta kannattaa muistaa perusasiat. Ja niistä mun mielestä on se, että askelkontakti, juoksuasento, erityisesti yläkropan osalta ja sitten käsien käyttö. Nämä on ne 3 perusasiaa. Toki jalkaterien linjaukset on tärkeitä asioita myös, varsinkin jos siellä on jotain vammataustaa. Tai sitten on selkeästi niin kuin, että jalkaterä aukeaa, niin okei, kiinnittää niin huomiota, mutta nämä 3 perusasiaa, mistä me lähdetään liikkeelle. Lähdetään katsomaan niitä käytännössä. Ensimmäinen asia, askelkontakti. Eli aavistuksen kantapään kautta, keinahtaen isovarpaan yli. Ja samalla myös kuunnellaan askeleen ääntä, sieltä ei pitäisi hirveätä ääntä kuulua. Hyvä. Sitten otetaan juoksuasento. Eli juoksuasentohan ei ole hyvässä ryhdissä, vaan se on hyvässä juoksuryhdissä, eli se on aavistuksen eteenpäin. Pystyssä kyllä ollaan, selkä on suorana, ollaan niin kuin neutraalissa asennossa, mutta aivan aavistus sinne eteenpäin. Saadaan sillä sitä ilmasta energiaa, voidaan vaikka kokeilla se. Eli nyt kun saat siinä jalat vierekkäin, oot hyvässä ryhdissä, ota hyvä ryhti. Joo. Ja sitten lähdet pikkasen kallistamaan itseäsi eteenpäin, kallista vielä, myös takapuoli saa mennä. Noin, vielä vähän, mitä tapahtuu? Meinaa lähtee menee eteenpäin, eikö joo? Kyllä. Eli ilmasta energiaa, niin pidetään sitä vähän siellä edessä. Ei ihan noin paljon, koska sit se on jo vähän semmoinen niin kuin mäkihyppäjä asento. Joo. Hyvä, ja sit sieltä tähän näin. Hyvä. Okei, eli askelkontaktia katsottiin, ylävartalon asento, ja itse asiassa ylävartalon asento on oikea, niin se askelkontakti tulee melkein automaattisesti oikein. Mä yleensä opetan nämä näin päin, että sä opit ensin tuntemaan sen ja tekemään sen askelkontaktin, ja sitten tehdään se asento, joka automatisoi sitä askelkontaktiakin. Jos tehdään toisinpäin, niin helposti jää se askelkontakti oppiminen pois sieltä. Hyvä. Sitten 3. perusasia, käsien käyttö, tai melkein uskaltaisin sanoa, että ei käytetäkään käsiä sen kummemmin, vaan mahdollisimman rento asento, niskasta, hartiasta rento ja pieni liike käsissä, mutta symmetrinen. Se on sitten vähän henkilökohtaista, onko ne suorempana vai enemmän koukussa ne kädet, mutta kunhan on rento asento ja symmetrinen. Pieni liike, mutta symmetrinen. Koska se, että jos meidän toinen käsi tekee jotain ihme vippausta, niin toinen vastakkainen jalka lähtee tekemään vähän samantyyppistä ja sitten ei enää toteudukaan se hyvä askelkontakti. Mutta otetaan semmonen homma, että otat tuossa muutaman kerran edes takaisin, yrität löytää itsellesi hyvän käsiasennon ja korjataan sitten, jos tarvii. Joo. Hyvä. Ja nyt katsotaan vielä semmonen, sulla toimikin se hyvin, tai oikeastaan tämä on vähän henkilökohtainen juttu. Jos kädet on rennossa asennossa niin, että toimii suoraan eteen taakse, anna mennä. Mutta valtaosalla ihmisistä rennompi asento on se, että kyynärpää menee aavistuksen ulospäin. Joo. Se on periaatteessa väärä suunta, koska meidän jalat liikkuu eteen taakse. Mutta ainakin itsellä on paljon rennompi se, että se menee pikkasen ulos, niin kuin sullakin näyttää menevän. Sä voit kokeilla, niin että sä käännät tonne käsiä, yrität liikuttaa niitä. Tuntuuko rennota olkapäässä, hartiassa? Ei. Eli silloin kannattaa ottaa se tohon, että se pysyy hyvänä se asento ja rentona. Ja tärkeä asia käsissä on se, että ne on rennot. Se, että niillä tekee hirveästi jotain liikettä, ei ole niinkään se juttu näissä meidän vauhdeissa. Sitten on eri asiat, että mennään huippumaratonareiden tai muuten kestävyysjuoksijat, jotka juoksee kovaa, niin silloin ne kädet toimii enemmän. Ne toimii pikajuoksumaisemmin. Mutta silloin kun me juostaan 5-7 minuutin kilometrin vauhteja, niin käsiliike on hyvin pieni, koska myös jalkojen liike on pieni. Ja sitten jos halutaan vauhtia lisää, niin se tuleekin siitä, että lähdetään polkaisemaan pidemmälle, ponnistamaan pidemmälle ja tehokkaammin sitä askelta. Me voidaan kokeilla tässä semmoinen, että lähdet vähän kiihdyttää vauhtia, et niinkään hae askelta edestä, vaan teet kunnon työnnön taakse. Joo. Kokeillaan, miltä se tulee. Ja kun vauhtia laittaa vähän lisää, niin pikkasen voi myös kallistua sinne eteen. Just noin. Erittäin hyvä. Hyvä, ja otetaan stoppi tähän. Miltä tuntuu? Hyvältä. Hyvältä. Eli tästä on hyvä lähteä vetämään. Kyllä. 30-45 minuuttia lenkki. Muistetaan tekniikaiset, niitä on vain käyty läpi. Askelkontakti, juoksuasento, käsien rento, olotila ja rento käyttö. Ja ei muuta kuin lähdetään. Mennään. Mennään, kyllä. Joo. Tuohon suuntaan.